Ja sitten samaa toistetaan, tuossa siihen laitettu 8 milli jyrsin terää kiinni ja katsotaanpa miten paljon se vippaa. Ihan pitäisi laittaa vaihekin päälle. Suunnilleen samaan satikon. No ja sitten mä otan pois ja näytän, että minkälainen setti tämä on. Eli tuosta lähtee tämä pois. Terä. Ja näitä istukoita tuli 12 kappaletta. Tässä oli tää hyvälaatuinen minun mielestä. 20 milli halka sieltä ja 100 milliä pitkä. Ja tuossa on tuo tyyppi. Tämä.